Tervetuloa tähän ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Tänään lauantai-iltana värikkäiden vaiheiden jälkeen loppulukemat JYP-Kalpa ottelussa 3-0. Ja nyt on aika kuunnella päävalmentajien kommentit pelistä. Ensin Kalpa ja Tuomas Tuokkola. No sanotaanko, että tämä halli on tuottanut monia muistoja ja hienoja muistoja, mutta tämä ei mene kyllä ihan niitä hienompia joukkoon tänään, että niin kuin sanomattakin nyt on selvää kaikki ihmistä sen tuossa hallissa näki, että kumpi joukkue oli tänään parempi tuolla jäällä ja kumpi joukkue oli halukkaampi tuolla jäällä, että ei siinä ollut niin kuin kahta sanaa, että jos peliä analysoi, niin ensimmäisessä eräs JYPillä painoi 4 kenttää, mun mielestä siinä eräs meillä oli paras kentällinen kumminkin, Kuparinen, Salminen, Kiiskinen pelasi erittäin hyvää jääkiekkoa ja jo loi muutaman maalipaikan, mutta sen jälkeen niin kyllä halukkaampi ja nälkäisempi joukkue vei sen peli, että kyllä niin kuin harmittaa omien puolesta se, että ei pystytty tekemään tästä spektaakkelimaista jääkiekkoiltaa, vaan kyllä me jäätiin nyt vähän jalkoihin, että kyllä meillä tuon suorituksen kanssa on tekemistä, että se, että siitä itselleni puhuin vielä mukavan 2 minuutin käytösrangaistuksen, kun olisi tullut ylivoima meille, niin siinä oli myös ehkä hieman turhautumista siihen omienkin suorittamiseen, mutta oli siinä hieman myös turhautumista tuomareidenkin toimintaan, mutta en missään nimessä niin kuin viedetä tuomareiden niskaan tätä toimintaa, mutta tuomarit viheti mun mielestä niitä jäähyjä siinä alussa sen mukaan, niin kuin mitenkä se peli meni, eikä sen mukaan, mitä siellä tapahtui virheitä, ja se mua niin kuin suututti, että sitten tuommoisen paikkojäähy antoi siihen 5-3 jälkeen, niin mähän päätin paikata sen sitten takaisin, että päästiin 4-4, mutta ei tämä missään nimessä niin kuin tuomareihin, ja mä sovin jo Teron kanssa tuossa 3. erään mennessä, että nyt mä pidän turpani kiinni, että hoitakaa te homma siellä ja mä yritän hoitaa tuolla omien sijaan, mutta kyllä meillä on peiliin kattomisen paikka, tässä on 2 peliä aikaa laittaa riviä kasaan, ja JYP oli tänään nälkäinen, halukas, energinen ja ansaitsi voittonsa, että ilman Koskisen Mikon pelastukseen, niin siellä olisi ollut enemmänkin meidän tuvassa tänään maaleja. Kiitos. Kiitoksia. Sitten JYP ja päävalmentaja Jyrki Aho. Niin, tietysti pitää olla tyytyväinen 3 pisteeseen ja siihen tapaan ja tyyliin, millä se 3 pistettä tuli, että pystyttiin pelaamaan ihan tyylikästä, nälkästä jääkiekkoa se 60 minuuttia ja se kantoi tänään pisteitä, että paljon oli joukkueessa onnistujia ja nimenomaan oli kyllä joukkueen voitto ja maltettiin tehdä sitä hommaa alusta loppuun, niin siitä on hyvä jatkaa. Kiitoksia. Kysymyksiä valmentajille. Tuomas, sanoitkin tuossa jo, että ette pystyneet tekemään tästä illasta spektaakkeliomaista. Näyttikin tosiaan, että viimeistään toisessa ja kolmannessa erässä toi Kalpan liike katosi. Osaatko avata enemmän? Oliko se sitten JYP vei aseet pois vai miksi Kalpalta ei sitä spektaakkeliomaista näytöstä löytynyt? No vaikea sanoa, että työmäärässä me hävittiin se pelaaminen ja sitten samaan aikaan kun me hävitään työmäärässä, niin en mä muista, koska me olisi näin huonosti syötetty, kun me tänään syötettiin. Ja silloin, jos meidän pelitavassa ei saada yhtään kiekkoa lapaan, niin se on aika vaikeaa silloin kontrolloida sitä peliä ja pelata sitä peliä. Mutta se, että miksi näin tapahtui, niin en mä osaa siihen. En mä epäile yhtään meidän pelaajien kumminkin siitä valmistautumista. Ja se, että ne olisi tullut tänne tänään niin kuin pelaan täysillä jääkiekkoa, että sitä en kyseenalaista missään tapauksessa. Mutta jos mä ajattelen vaikka tätä sarjatilannetta, se ei hyväksy tätä tulosta niin kuin, tai meidän suoritusta niin kuin missään tilanteessa, mutta me ollaan 4 kertaa JYP voitettu tämän kauden aikana, mikä varmasti heillä lisäsi sitä kiimaa sitä peliä kohtaa, että halu niin kuin on suurempi siihen, plus se, että kotiedusta ja sijoituksista tässä pelataan kovaa, niin kyllä halu tänään vei sen voiton ja mun mielestä JYPillä oli 20 halukkaampaa pelaajaa kuin meillä. Ehkä valmennus kyllä halukkaampi, mutta kyllä mä ainakin olisin halunnut voittaa tämän pelin. Mutta näin tänään. Me hypätään bussiin ja nuolaan haavoja ja meillä on viikko aikaa parantaa pelaamista sitten ennen kuin playerit alkaa. Jyrki, Tuomas tuossa sanoikin, että JYP oli tänään parempi. Mikä sun mielestä teki JYPistä tänään paremman joukko? Oliko se just se nälkä ja maltti, mistä jo mainitsit?
Niin, tietystihän tässä on aina jokaisessa pelissä kaksi joukkuetta jo erilaisissa tilanteissa. Ja se tietysti tuo Kalpan tilanne, eihän se missään nimessä myöskään heillä ole ihan helppoa, että kun olet tuossa johtanut sarjaa reilusti jo pitemmän aikaa ja kävelee tästä varmasti runkosarjan voittoonkin vielä, niin ei se helppo ole niin kuin heillä siihen varmastikaan siihen peliin lähtee. Ja heillä on ollut nyt heikompia jaksoja niin kuin kaikilla ja parempia jaksoja. Että jokaiseen peliin mennään vähän eri tilanteista. Toinen joukkue jossakin tilassa ja toinen joukkue jossakin tilassa. Ja lisää kysymyksiä. Kuka peluttaa ja ketä Kalpassa? Kuka peluttaa hyökkäjä ja kuka puolustaja? Siekkinen puolustaja ja Laukkanen hyökkäjä. Miltä se ensi vuosi näyttää? Nyt puhutaan Etelä-Suomessa Hämeenlinnassa, että Siekkinen on siirtymässä HPK:hon. Nyt veri kyllä aika puskista, mutta niin. Eiköhän toi mene nyt siihen, että huhuja on ihan perkeleesti pyörii ympäriinsä ja ämpäriinsä ja Kiskistä vietiin Tapparaa viime viikolla ja niin poispäin. No niin, ne menee varmaan, että sitten kenkä jatkaa taksilla sitä Hämeenlinnaa HPK, maksaa sen taksin sitten, mutta eiköhän se mene huhujen piikki ja keskitytään nyt tähän kauteen ja näihin peleihin. Mutta tosiaan vastaus kysymykseen, niin Siekkinen peluttaa pakit meillä ja Laukkanen hyökkääjät ja sitten mä puutun välillä siihen niin tapahtumiin. Oliko muita kysymyksiä, kenties tähän peliin liittyviä? Ellei niin, kiitoksia valmentajille ja Kalpalle hyvää kotimatkaa. Ja me jatkamme hetken kuluttua kahden jyppelaajan kanssa. Juha-Pekka Hytönen ja Kalle Koskinen tulevat sitten kommentoimaan tätä spektaakkelia, jossa muun muassa meidän tietojemme mukaan Riku Helenius teki liigahistoriaa, eli tulokkaiden nollapeli, ennätys 7-0 peliä nyt Heleniuksella takana. Eli me jatkamme nyt tilaisuutta kahden jyppikapteenistoon kuuluvan pelaajan kanssa, eli kapteeni Juha-Pekka Hytönen ja varakapteeni Kalle Koskinen tässä jälkilöylyissä nyt mukana ja lähdetään sitten kommenttikierrokselle Kalle Koskisesta. Tänään 3-0. Joku oli sitä mieltä, eli lähinnä Kalpan valmentaja, että tämä ei ollut spektaakkeli. Mä oon taas sitä mieltä, että tämä oli hieno spektaakkeli, tupa täynnä ja tyylipuhdas voitto. Mitäs mieltä sinä? Joo, meiltä oli hyvä peli ainakin. Että tasapainoinen suoritus, 60 minuuttia ja ollaan enemmän kuin tyytyväisiä tähän peliin kyllä. Minkä sellainen tilanne, kuinka paljon auttoi tähän peliin henkisellä puolella se, että Raumalla hieno ja elintärkeä nousu kolmannessa erässä voittoon? No vaikea sanoa, en ole psykologi, mutta on se aina paljon mukavampaa, kun varsinkin tuollaisen nousun jälkeen tulee voitto, niin kyllähän se aina on paljon mukavampi tuollainen pitkä mutka tulla kotiin sitten. Sitten yksi asia, mikä tänään pisti silmään, mikä ei aina ole ollut ihan kuosissa viime peleissä, on se Jypin perinteinen tavaramerkki, eli tuommoinen erittäin tiivis ja kova viisikkopuolustaminen. Se oli tänään kyllä niin kuin iskussa. Joo, kyllä. Että se on semmoinen koko viisikon homma, ja Kalpahan on varmaan liigan paras pörräämään tuolla hyökkäysalueella. Vaihtaa paikkoja ja muuta, mutta tänään oltiin kyllä tiiviisti, että pari kertaa ne pääsi pyöräyttämään, mutta silloin veettiin niin kuin hyvällä taistelulla, saatiin pelattua suoraksi ne tilanteet, mutta ei monta semmoista hässäkkätilannetta tullut kuitenkaan. No sitten tuossa toisen erän lopussa pitää poimia yksi flässi tuosta pelistä, kun Palokan Boltti veti semmoisen spurtin vasenta laitaa pitkin hyökkäysalueelle hyökkäyksen kärkenä, että sieltä niin kuin spurttivoimaakin löytyy ihan komealla tavalla. Joo, ja kolmannessa erässähän mä karkasin Kauppiselta vielä toistamiseen, että kyllä niitä aina sieltä silloin tällöin löytyy. Joo, hieno peli kaikkiaan koko joukkueelta. JP, lähdetään sitä voiton henkisestä merkityksestä. Mennään runkosarjan hienoja loppukierroksia, näytelmä mitä parhain. Ja onko voitolla ja voitolla eroa tässä vaiheessa? No kyllä, jokainen voitto tässä vaiheessa tuntuu hyvälle. Meillä on ollut tässä oikeastaan hyvä kevät menossa ja toivottavasti se jatkuu saman malliin. Että mun mielestä meillä on hyvä meininki nyt joukkuessa ja ollaan pystynyt pelaamaan paljon hyviä pelejä. Oli taas kiva pelata tänään ja pelattiin mun mielestä hyvää lätkää. Varsinkaan kolmannessa erässä niin ei Kalpa oikein saanut mitään kirjaa, mutta kyllä se voittaminen tässä erässä vaan aina tuntuu hyvälle.
Sulla kun on tuota matemaattista analyysikykyä ihan runsain mitoin, niin annappa nyt semmoinen pelaajan näkökulmasta hyvä tiivistys pelillisesti, että 2-3 asiaa, mitkä tämä voito meille ratkaisi. No, mun mielestä puolustettiin hyvin, että se Kalpa tykkää pitää kiekkoa ja se oikeastaan se niiden filosofia perustuu siihen, että se on myös niiden puolustuspeliä paljon, että pitävät kiekkoa paljon ja siinä oltiin omalla alueella tänään pääsääntöisesti hyvin ja pelattiin tiiviisti. Ne ei päässyt sieltä paljon paikoille, eivätkä sitten myöskään saaneet hommattua jäähyä, mikä on yksi heidän tavoite. Saatiin keskialueella se aika tiiviiksi, ei ollut hirveästi semmoisia, että pääsi kaverit haastaa vauhilla meidän pakkeja. Sitten taas pystyttiin silloin, kun oli paikka, niin antaa painetta myös sinne päätyä, että Kalpala tykkää pakit pitää kiekkoa, niin ei vaan vetäydytty ja otettu, että annettiin niiden pitää kiekkoa, vaan silloin, kun oli aika, niin annettiin kovaa painea. Ja mun mielestä ne oli ne, se oikeastaan se puolustuskentän koko matkalla, joka osa-alueella, niin rikkoi sitä Kalpan peliä ja saatiin oikeastaan tähän peliin meidän rytmi, että ei ollut niin pörräävää peliä, mitä Kalpa haluaisi pelata, vaan oli enemmän suoraviivasta hyppipeliä. Jokainen maali oli tänään tärkeä, tietysti alkuun näkyvän maali 2 minuutin pelin jälkeen sitten. 5-3 tuossa ottelun puolivälissä ja taisi olla 1 sekunti jäljellä 5-3, kun pääsit iskemään 2-0 lukemat tauluun. Miltä se kentän tasolta tuo tilanne, miten se kehittyy? No ensin, siinä oli ihan hyvin aikaa, että yritettiin muutamaa peliä, mitä ollaan siinä sovittu 5-3 pelattava ja niistä ihan uennut paikkaa ja sitten rupesi 5-3 lähestyy loppuun, niin jätkät liikutti siellä ulkopuolella hyvin kiekkoa ja Kalpan kolmio joutui juoksemaan. Ja sit, kun kiekko saa hyvin liikkeelle, niin monesti sit siihen keskelle aukeaa joku syöttöpaikka ja opa laittoi siihen hyvän syötön. Hyvä, että meni maaliin. Se oli sulle kauden 17. maali. Mä poimin tästä muutaman yksilötilaston ja pyydän sun kommentit joukkueen puolesta asioin. Helenius, 7-0 peliin, 0 pelien ennätys tulokkailla liigassa. Tuppurainen ylitti 50 pisteen rajan, Pesonen 21 maalia koossa. No joo, kyllä kova saavutus. Tulokasmaali vaihdetta 7-0, että taitaa olla tosiaan ennätys tässä sarjassa ja muutenkin niin kova määrä nollia. Sektorivetoja. Paljon sektorivetoja, mutta kuitenkin nolla kuin nolla, se on hyvä määrä. Kelle maalivahille vaan, ja vielä kun kysymys on nuoresta maalivahista, ja molemmat veskarit on tehnyt meillä hyvin, että ei ole jäänyt peli siitä kiinni. 50% tässä sarjassa, niin mun mielestä se on äärimmäisen kova suoritus, ja samaan kastiin menee kyllä se 20 maaliikin, että kovia lukuja, ja toivottavasti jätkät jatkaa samaa tahtia loppukauden. Ja muita kysymyksiä ei tässä vaiheessa oli. Yleisölle kiitos tästä lauantai-illasta ja nyt sitten sama meininki päälle ensi viikon torstaina, kun ratkotaan sitten ihan lopullisia sijoituksia. Runkosarjan päätöspeli täällä, JYP Kärpät. Tervetuloa silloin mukaan.